Mahtavaa, että sain pyynnön tulla puhumaan tämän teeman seminaarin. Jotenkin tunnen, että ehkä mun pitäisikin olla täällä. Koen olevani aika lailla oikeassa paikassa oikeaan aikaan, kun tänne pääsin. Olen tosiaan Maarit Rötsä THL:n operatiivisen toiminnan ohjauksen yksiköstä ja vedän siellä kansahanketta ja varmaan aika monelle tuttu hankkeen nimi ja sosiaalihuollon kantapalvelut teemana. Niitä on jo tänään aika monta kertaa sivuttu ja ehkä ihan syyttä. Ja siinä mielessä on niin tosi hienoa, että Tarjakin tuossa viittasi niihin aikeisiin ja selvityksiin ja aikomuksiin, mitä meillä paljon on niin sosiaalihuollossa aina tapana tuoda esiin ja nimenomaan selvitellään asioita ja sitten suunnitellaan niitä, mutta se toimeenpanopuoli on aina sellainen, missä sitten usein niitä haasteita tulee. Ja toki tässäkin haasteita on ollut, mutta on hienoa huomata se, että jossain asioissa voidaan oikeasti päästä maaliin. Ja nyt me on ainakin tässä sosiaalihuollon kantapalveluiden käyttöönotossa päästy hyvään alkuun. Mulla on siinä mielessä helppo aihe. Mä kerron teille oikeastaan nyt vaan siitä, että miten tuossa kantapalveluiden käyttöönotossa tällä hetkellä edetään. Ja pikkasen näytän myös näitä tulevia vuosia, että miltä se kehitystyö tulee näyttämään. Mutta kansahankkeen sateenvarjon alla on tehty hyvin paljon kehittämistyötä, että kyse ei ole pelkästään IT-kehittämisestä, ei ole pelkästään siitä, että asiakastiedon arkisto on rakennettu Kelassa ja sitten sinne ne tietojärjestelmät jotenkin liitetään ja sitten kipuillaan niiden haasteiden kanssa, mitä tietojärjestelmän käyttöönottoprojektissa tapahtuu, ei suinkaan, vaan kyllähän tässä kansahankkeessa on isosta toimintatapojen uudistamisesta ja nimenomaan sitä kirjaamisen muutoksesta enimmässä määrin ollut kyse, ja sitä muutosta tuetaan sitten tietojärjestelmätoteutuksilla. Ja sitä tietosisältöä, mitä sinne asiakastiedon arkistoon tullaan tallentamaan, niin sitähän on tehty jo vuosikausia THL:ssä ja erilaisten toimijoiden kanssa yhteistyössä. Meillä on edelleenkin toista sataa aktiivista asiantuntijaa meidän verkostoissa mukana, ja tietysti siitä ollaan hirveän kiitollisia, että sieltä kentältä ollaan saatu niitä asiakastyön ammattilaisia mukaan tähän kehittämistyöhön. Asiakirjan rakenteethan löytyy tällä hetkellä meidän SOSMETA-palvelusta, mikä avattiin viime vuoden lopulla. Eli jos joku muistaa niitä hirvityksiä asiakirjan rakenteita kuvaavia Exceleitä, joita on yli 200 kappaletta, niin nyt saatte heittää Excelit roskakori, jos ette niitä tykkää katsella. Toki saatte myös niitä katsella siinäkin muodossa nämä tulevaisuuden pakolliset asiakirjarakenteet löytyy, mutta tuo SOSMETA-palvelu on nyt semmoinen, että sieltä pääsee ehkä vähän käyttäjäystävällisemmin katsomaan sitä, että minkälaisia tietosisältöjä sitten asiakirjarakenteisiin tullaan tallentamaan ja mikä on se tietoperusta, mikä on se tietopohja, mihin kaikki meidän tiedon hyödyntäminen voidaan sitten muun muassa tulevaisuudessa perustaa. Ja asiakastiedon arkistohan me saatiin tosiaan tuotantoon tasan vuosi sitten, eli silloin saatiin Kelan tämä tuotantovalmius. Ja ensimmäinen käyttöönotto tapahtui sitten toukokuussa, kun Vaasan kaupunki lastensuojelusta alkoi tallentamaan näitä sosiaalihuollon asiakastietoja. Ja tässä jonkun verran kuulee edelleen puhuttavan, että sitten kun sosiaalihuoltokin tulee kantapalveluun ja sitten kun siellä aiotaan liittyä ja se jotenkin se käyttöönotto lähenee, niin pitää muistaa se, että me ollaan nyt siinä aktiivisessa vaiheessa. Nyt ei olla enää semmoisessa niin kuin spekulaatiossa, että tuleeko, mennäänkö, aiotaanko, vaan nyt tullaan, mennään, tehdään ja toimitaan. Tässä näkyy tällä hetkellä ihan ne oikeat konkreettiset organisaatiot, jotka käyttävät ja hyödyntävät asiakastiedon arkistoa. Siellä on Vaasa, Eksote, Kanta-Hämeen perhetyö, HUOM, kolmas liittyjä oli yksityinen toimija. Turun kaupunki on liittynyt, Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä, Etelä-Savon sosiaali- ja terveyspalvelujen kuntayhtymä, Pietarsaari, Porin ensi- ja turvakotiyhdistys ry. Ja just kuulin tuossa äsken, että ensi maanantaina on taas seuraava käyttöönottokoe suunniteltu. Eli meidän käyttäjät laajenee koko ajan. Ja siellä ei ole siis mitään vanhojen tietojen arkistointia, vaan täällä on ihan oikeasti sitä reaaliaikaista tallentavista. Siellä on vanhoja asiakirjoja kyllä joo mukana, mutta siellä on myös liittymisvaiheen jälkeen syntyneitä asiakirjoja jo tallennuksessa. Ja on myös aika monta tietojärjestelmätoimittajaa kanta yhteen sopiva. Eli homma etenee hienosti. Et jos nyt katsotaan, terveydenhuollossa taisi olla yli 1 miljardi asiakirjaa, mitä on potilastiedon arkistoon tallennettu, mutta meilläkin alkaa olla jo tuotannon lukuja. Viime vuoden lopulla meillä oli yhteensä noin 14 160 asiakasta, joista tietoa oli tallennettu.
Nyt kun vuodenvaihteessa ensimmäinen aalto saatiin maaliin ja sieltä tuli käyttöönottoja, niin pelkästään tammikuussa on tullut yli 14 600 uutta kansalaista, joista tietoja on tallennettu. Eli meillä on noin 30 000 sosiaalihuollon asiakkaasta tällä hetkellä tietoa tallennettu asiakastiedon arkistoon, ja ne tulee tietysti näistä 8 organisaatioista, joista kaikki ei ole edes vielä liittynyt kaikkien palvelutehtävien osalta. Eli tämä antaa aika hyvin suuntaviivaa nyt siitä, että mitähän meidän sosiaalipalveluiden asiakkaiden määrä on, koska mehän ei tiedetä sitä. Meillä ei ole oikeasti kattavaa tietoa, kuinka paljon meillä on asiakkaita kaikista sosiaalipalveluista yhteensä. Mä uskon, että kun tämän kaltaisia tietoja me saadaan oikeasti ihan perustietoa niin kuin arkiston käyttöönoton myötä tuotettua, niin kaikki varmasti allekirjoittaa sen, että tämä on hyödyllinen palvelu ja tätä todella tarvittiin ja onneksi tämä tulee. Siellä on siis asiakirjojakin melkein 250 000 kappaletta, eli pitää katsoa milloin me saadaan tämmöinen miljoonan asiakirjan kekkerit sitten pystyyn. Mä luulen, että siihen ei tule menemään kauhean kauan aikaa, koskapa nyt kun te olette ilmoittautuneet näihin käyttöönoton aaltoihin, jotka me julkaistiin nämä aikataulut, niin tämän vuoden loppuun mennessä tämänhetkisten tietojen mukaan, kun ilmoittautuminen viimeiseen aaltoon on vielä auki, meillä on 53 organisaatiota. Eli mun mielestä me ei tiedetä, mikä se N on. Me ei tiedetä, paljonko meillä on yksityisiä sosiaalipalvelun tuottajia. Eikä me tiedetä, mikä on, minkälaisia muutoksia tulee tässä vuoden aikana esimerkiksi tapahtumaan tai seuraavien tulevien muutosten aikana. Ei me tiedetä, mikä on järjestäjien lukumäärä, mikä on liittyjien lukumäärä. Mutta me tiedetään se, että näitä liittyviä organisaatioita on tämän vuoden loppuun mennessä 53. Eli siinä mielessä voi sanoa, että etenee, mutta ei tiedetä kuinka monta prosenttia suhteessa johonkin, koska me ei tiedetä tämän järjestämiskentän muutosten vuoksi. Mutta meiltä on myös paljon kysytty sitä, että mitä sitten vuoden 2019 jälkeen. Juu, tämä ei ollut siis tässä, että tämä kaikki pitäisi tehdä tänä vuonna, vaan totta kai käyttöönotot jatkuu, ja kunhan me saadaan sitten tietää nämä muutamat lakijutskat, mitä tässä on vireillä, niin me julkaistaan nuo aikataulutkin sitten maaliskuussa heti niiden jälkeen ja kerrotaan, että mitä toiminnallisuuksia sinne tulee teille käyttöönotettaviksi. Eli ensimmäisessä vaiheessa, mihinkä nyt nämä 8 organisaatiotakin on liittynyt, niin siinähän ne tiedot on rekisterinpitäjän omassa käytössä. Ja siellä on nämä niin sanotut arkiston perustoiminnallisuudet käytössä. Käyttöoikeuksien määräystä pitää soveltaa, asiayhteys teknisesti todennetaan, tietoja voidaan hakea, tallentaa ja niin edespäin. Mutta mitä tämä tulevaisuus tulee olemaan sitten 2020 vuoden jälkeen, niin siitä muutama sana seuraavaksi. Eli myös ne, jotka tulee liittymään vasta vuoden 2020 jälkeen, tai sitten kun se asiakastietolaki pakollisesti määrää, että pitää liittyä asiakastiedon arkistoon, niin kaikki tämä, mitä ensimmäisessä vaiheessa nyt tehdään, niin tulee kaikille toteutettavaksi, mutta siihen rinnalle tulee uusia toiminnallisuuksia. Me tiedetään, että sosiaalihuollossa meillä asiakkaana ei ole vain se yksi Matti Meikäläinen, vaan siellä on aina se yhteisöporukka, perhe tai joku muu kombinaatio. Eli meillä on myös ryhmiä ja erilaisia kombinaatioita siellä asiakkaina, niin sen takia arkisto rupeaa tukemaan myös tämmöisten yhteisten asioiden hoitoa. Eli on joku sosiaalihuoltoon liittyvä asia, johon liittyy monta henkilöä ja sitten sitä asiaa hoidetaan. Niin tämmöinen toiminnallisuus tulee tuettavaksi myös arkiston kautta, ammattilaisen sähköistä allekirjoitusta ja asiakaskertomusmerkinnät tulee myös rakenteisina sitten vuoden 2020 jälkeen. Ja sitten semmoinen asiakastiedon kooste, mikä palauttaa arkistosta suoraan, että missä palvelutehtävissä henkilö on asiakkaana, milloin asiakkuus on alkanut, milloin asiakkuus päättynyt, ketkä on niitä asiakkaan asioista vastaavia työntekijöitä ja missä palveluyksiköissä tämä sosiaalihuollon asiakas on mahdollisuuksia palveluja käyttöön, mutta nämä on kaksi toisistaan erillistä palasta, että noi pitää joka tapauksessa noin kaksi ensimmäistä kokonaisuutta sitten tehdä ennen kuin näitä sote-ratkaisuja tukevia kantapalveluja voidaan ylipäätään ottaa käyttöön. Tämä on hyvä huomioida siellä jatkokehitystyössä. No, tätä aikataulutiaa en käy sen tarkemmin läpi, tämä tulee teille, mutta tässä on vähän tarkemmin sitten aikataulutettu sitä, että mitä tapahtuu missäkin hankkeessa tässä lähivuosina. Mutta muutama sana vielä sitten ehkä siitä jo. Me puhutaan ehkä kolmannestakin vaiheesta, mutta tästä hyödyntämispuolesta. Täällä on nyt paljon puhuttu tästä tietoperustasta ja siitä, miten tietojohtamisen tueksi tarvitaan tietoja, tarvitaan arviointivaikuttavuustietoa sosiaalihuollosta. Että miten tämä kantapalvelu tulee tukemaan tätä tiedon toissijaista käyttämistä?
Nyt jos ajatellaan, että meillä asiakastietolain mukaisesti julkiseen tulisi liittyä 2022 loppuun mennessä, yksityinen 2024 loppuvuoden mennessä. Eli silloin kaikki niin kuin on teknisesti liittynyt ja sieltä tietyt toiminnallisuudet niin kuin mylly pyörittää siellä taustalla. Me tullaan tukemaan jo tämmöisen rakenteisen tiedon tallentamista ei-pakollisena toiminnallisuutena 2021 vuoden alusta viimeistään. Ja se tulee sitten pakollisena tämän hetken suunnitelman mukaan 2023 vuonna. Eli silloin THL antaa määräykset jo aikaisemmin, mutta siitä alkaen niin on pakko käyttää niitä THL-määräimiä, just SOSMETan asiakirjarakenteita, mutta niitä saa ruveta käyttämään aikaisemmin. Mutta me järjestetään meidän ohjattu tuki, intensiivinen tuki sen jälkeen, kun me on nämä perusliittymiset tehty, niin myös tuon rakenteisen tiedon tallentamiseen. Eli kaikkea saa ruveta tekemään jo aikaisemmin, ja mitä aikaisemmin te rupeatte tuottamaan sitä rakenteista tietoa sinne asiakastiedon arkistoon, sitä paremmin sieltä todennäköisesti tietoaltaasta on myös kansalliseen ja alueelliseen ja vaikka minkälaiseen niin käyttötarkoituksiin tietoa sitten saatavilla. Ja tähän nyt sitten on viitattu jo tähän Toivo-ohjelmaan ja valtava hankkeeseen, ja mistä Väyrysen Riikkakin varmaan kertoo sitten kohta, että miten kantatietoaltaan kautta sitten tulevaisuudessa saadaan myös näitä tilasto- ja rekisteritietoja valtakunnalliseen käyttöön. Että tähän johonkin se asemoituu sitten myös tämä kehitys, mutta me ruvetaan vastaanottamaan tietoa rakenteisessa muodossa niin kuin laajemmin 2021, mutta niiden asiakaskertomusmerkintöjen osalta jo 2020. Että tämä aikatauluikkuna vain karkeasti teille muistipaikalle, vaikka ei olekaan ihan vielä tämän päivän tekemistä eikä hyötyä saada vielä ihan heti, mutta tämmöinen on tämä iso kuva, mitä kohti tässä pikkuhiljaa askelletaan. Mutta mä luulen, että mun 15-minuuttinen meni tässä tämä yleiskatsauksesta.